Toukokuuta, eli vapun jälkeistä eloa vietetään. Toivottavasti vappu sujuu kaikilla mainiosti. Tämän päivän ankkurin valinta on Kreikan kuralla oleva talous. Kaikkihan varmasti sen tietää, että Suomikin kantaa kortensa kekoon ja tällä hetkellä näyttää siltä, että summa, jolla Suomi Kreikkaa tukee, on tämmöinen 1,5 miljardia euroa. Tänään hallitus käsittelee asiaa ja sitten se etenee eduskuntaan vielä myöhemmin tällä viikolla. Ja kyllä siellä aikamoisia äänenpainoja on ollut myös tämän lainan antamista vastaan. Niitä on kuultu siellä tänään lähinnä oppositiopuolueista. Ja meillä oli toimittaja tänään tekemässä aiheesta juttua, joka tulee siis 18.45 lähetyksessä. Ja kyllä se jakaa tämä laina myös meitä suomalaisia. Toiset on sitä mieltä, että Kreikkaa pitää auttaa. Toiset on sitä mieltä, että koko tämä rahaliitto natisee liitoksistaan. Olisi kiva kuulla teidän näkemyksiä tänään chatissa, että mitä mieltä olette siitä, onko tämä Suomen summa, jolla Suomi nyt sitä Kreikkaa tukee, ihan kohtuuttoman suuri, vai olisiko jotain parempaa esimerkiksi, mihin se raha voisi täällä Suomessa käyttää. Verrataan nyt sitten tätä Suomen 1,5 miljardia euroa siihen, että Saksan osuus tästä tukipaketista on 22,3 miljardia euroa, eli aika paljon enemmän. Joka tapauksessa haluaisin kuulla vastauksia kysymykseen, että pitääkö Suomen antaa rahaa Kreikalle vaiko eikö. Tulkaahan 5 paikalle, niin keskustellaan tänään muun muassa tästä.